Tässä kävellään Rotorualla Government Gardenissa. Täältä löytyy tämmönen aivan todella upea ranta ja tuolla näkyy tommoset korkeat vuoret taustalla ja me ollaan nähty tänään tässä tämmösiä kuumia mutalähteitä, mud pools ja geothermal aluetta, että se on semmoista maalämpöä ja vesi ihan höyryää noissa lammikoissa ja mutalähteissä, että aivan ihmeellisiä paikkoja.